Mä voisin siis mun detransitioitumisen oikeastaan tiivistää siten, että lesbous paransi mut transsukupuolisuudesta. Ja no, mä nyt vielä ihan tässä lopuksi haluan puhua tästä niin kuin transsukupuolisuuden ja homouden suhteesta. Kun mulle nyt on tullut ihmiset irvailemaan, että jos nyt kerta eheydyit tuosta transsukupuolisuudesta, niin eheydyppäs seuraavaksi tuosta lesboudesta. Tai että mulle ihmiset on tullut naljailemaan, että no jos kerta nyt sitten niin kuin transsukupuolisuus oli vaan vaihe, niin sun lesbouskin on nyt sitten vaihe. Ja menepäs nyt sitten ja eheydy siitä lesboudesta. Come on ihmiset. Siis se, mikä mua ärsyttää todella paljon ja mikä on ärsyttänyt mua vuosikaudet, on se, että homous ja transsukupuolisuus rinnastetaan toisiinsa. Että niin kuin ne laitetaan nyt niin kuin saman katon alle, mutta kun todellisuudessa ne ei ole sama asia. Ne ei ole yhtään sama asia. Transsukupuolisuus on kehonkuvahäiriö, siis identiteettihäiriö, kun taas homous tai lesbous on seksuaalinen suuntautuminen. Ja näillä kahdella ei ole niin kuin mitään tekemistä toisiinsa, siis toistensa kanssa ilmiöinä. Niillä on jonkinlainen korrelaatio, niin kuin mä tuossa aiemmin sanoin. Eli siis homoilla ja lesboilla on jonkinlainen niin kuin heikkous tai taipumus ajautua tietyissä olosuhteissa kokemaan, että he on trans. Mutta siis niillä ilmiöillä itsellään niin ei ole sukua toisilleen. Että homous ja transsukupuolisuus on täysin eri asia. Ja jos me hyväksytään semmoinen asia, että niin kuin homous on oikeasti tieteellisesti todennettavissa olema oikea ilmiö, niin sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että siitä pitäisi ehdottomasti loogisesti seurata se, että niin kuin myös transsukupuolisuus hyväksytään nyt niin kuin todellisena tieteeseen perustuvana ilmiönä, koska ne ei ole sama asia. Ja lisäksi tärkeää on tajuta se, että niin kuin, homous ei tarvii mitään hoitoja. Homous vain on. Kun taas transsukupuolisuus tarvii näitä niin tosi brutaaleja, isoja, vaarallisia hoitoja. Kun taas homous ei tarvii yhtään mitään. Et homo ei niinku tarvii yhtään mitään ollakseen homo. Ja homous ei itsessään aiheuta mitään kärsimystä ihmiselle. Et niinku se homojen kärsimys nyt tulee siitä, että miten niin kuin ympäröivä yhteiskunta suhtautuu heihin, kun taas transsukupuolisuuteen liittyvä kehodysforia ja sukupuolidysforia on jo ihan itsessään niin todella ahdistavaa. Että se ahdistaa ihmistä, vaikka hän olisi ihan yksin. Et vaikka niin kuin koko muu ympäröivä yhteiskunta sanoisi hänelle, että niin kuin sä oot tosi ihana ja hyvä just tollasena kun sä oot, niin silti se niin kuin kehodysforiasta kärsivä ihminen on niin kuin itse ahdistunut. Mä en itsekään missään tapauksessa kärsi mun lesboudesta, vaan päinvastoin. Et niin kun lesbous tuntui niin hyvältä, että se sai myös mun naiseuden tuntumaan hyvältä. Ja lesbous nimenomaan mahdollisti sen, että mä kykenin detransitioitumaan ja mä halusin detransitioitua. Et tämänkään puolesta niin me ei voida verrata niin homoutta ja transsukupuolisuutta keskenään. Ja vaikka nyt transsukupuolisuus olisikin todistettavissa tieteellä jotenkin, mä nyt en siis, tällä videolla siis mulla ei ole tarkoitus nyt ottaa tähän asiaan kantaa, mä vaan niin kuin nyt heitän tällaisia niin kuin ajatuksia. Vaikka siis transsukupuolisuus nyt voitaisiin niin kuin aukottomasti todistaa tieteellä, niin, niin se ei edelleenkään ole sama asia kuin homous. Ja edelleenkin niin se, vaikka henkilön aivot nyt olisikin jotain, niin se ei muuta sen muun kehon sukupuolta. Et sun keho on, mitä se on. Ja se ei muutu. Sitä ei voi muuttaa. Joten on sen ihmisen itsensä kannalta parempi, että niin kun hänet voitaisiin jollakin tavalla ohjata käsittelemään sitä dysforian ja ahdistuksen tunnetta ja hyväksymään se kehonsa. Että se, että vaikka hänen aivot nyt olisi mitä, niin sillä ei ole niin kun merkitystä sen niin kun muun kehon kannalta.